näissä tilanteissa suosin erityisesti Facebook-liveä live-striimin lähettämiseen. No ainakin silloin, jos organisaatiolla on tosi iso ja hyvä Facebook-yleisö, eli seuraajia siellä, niin siinä kohtaa toki se Facebook on hyvä kanava lähettää sitä omaa lähetystä ja infoaan eteenpäin. Ja toisaalta sitten silloin, jos ne omat käyttäjät, seuraajat, mahdolliset kuuntelijat on viettää aikaa siellä Facebookissa ja ne on tavoitettavissa sitä kautta, niin silloin Facebookissahan pystyy luomaan sitten tapahtumia tälle etälähetykselle myöskin, mikä sitten tavoittaa eri tavalla ja pystyy kutsumaan sinne tapahtumaan hyvin niitä ihmisiä sitten, että se toimii siinä oikein hyvin. Facebook-livessä on myös se hyvä puoli, että jos lähettää paljon Facebook-livejä, niin kannattaa ehkä sille omalle sivulle avata tämmöinen oma live-välilehti, joka tarkoittaa sitä, että sinne sivulle, teidän Facebook-sivulle tulee tämmöinen välilehti, mihin ne live-lähetykset kokoontuu tai tulee koottuna ikään kuin nätisti peräkkäin. Ja se on myöskin semmoinen välilehti, mistä saa napattua nätin tämmöisen niin kuin www.facebook.com/bluescreen/live. tyyppisen linkin, jota pystyy lähettämään sitten muille kuin suoraan Facebook-seuraajille ulospäinkin sitä linkkiä, että täältä löytyy se kukin live-lähetys aina sitten. Ja ne muodostuu sinne myöskin tallenteena ja jää talteen sinne välilehtille. Että jos ette ole sitä vielä täpänneet päälle sitä live-välilehteä, niin se kannattaa sieltä asetuksesta laittaa päälle, niin tämä lähtee kokoamaan niitä liveä sitten nätisti sinne yhteen. Facebookissa tietysti on niin kuin monissa muissakin välineissä omat kääntöpuolensa ja Facebookissa, niin kuin moni varmasti tietää, niin useimmiten harmaita hiuksia aiheuttava elementti siellä on se, että se kehittyy ja muuttuu niin nopeaa. Niin myöskin Facebookin nämä live-lähetykset ja striimit, sieltä muuttuu usein asetukset ja sitten se on tietysti meidän vastuulla tehdä ne oikein, mutta Facebookissa on semmoinen, että siellä se ei ole ihan kaikista luotettavin striimausväline siitä johtuen. Eli yleensä asiakkaalle Facebook-liven lisäksi suosittelen varastriimiä olemaan, että jos siellä Facebookissa jotakin tapahtuu, niin on aina varastriimi sitten olemassa. Esimerkiksi YouTubeen tai Vimeoon sitten laitettuna, että on aina se backup plan niin sanotusti olemassa siihen.